Säätiedotus merenkulkijoille tänään kello 22. Mojassa ja Ruotsissa oleva vähäinen korkeapaineen selänne liikkuu yöllä Suomen yli itään. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Pohjoisen ja luoteen välistä tuulta 6-10 metriä sekunnissa. Tuuli heikkenee vähitellen ja yötä kohden kääntyy lännen puolelle ja on voimakkuudeltaan 3-8 metriä sekunnissa. Äivällä tuuli voimistuu vähitellen iltapäivällä lounaistuulta 6-10 metriä sekunnissa, illalla vielä vähän voimistuvaa tuulta. Paikoin vesikuuroja muuten enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeri. Luoteen puoleista tuulta 2-6 metriä sekunnissa, eteläosassa aluksi 4-8 metriä sekunnissa. Tuuli kääntyy vähitellen lännen puolelle. Tällä lännen ja lounaan välinen tuuli voimistuu aamuyöstä 4-8 metriä sekunnissa, eteläosassa ylimmillään 10 metriä sekunnissa, illalla vielä vähän voimistuvaa tuulta. Paikoin vesikuuroja muuten enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 2-6 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli on suunnaltaan vaihtelevaa. Aamulla Perämerellä hieman voimistuvaa etelän puoleista tuulta päivällä 4-8 metriä sekunnissa. Yksittäisiä pesikuuroja muuten enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Pohjoisen ja luoteen väristä tuulta 4-8 metriä sekunnissa, yöstä lännen puoleista tuulta 2-5 metriä sekunnissa. Iltapäivällä tuuli kääntyy vähitellen etelän puolelle. Huomenna iltapäivällä paikoin vesisadetta, muuten enimmäkseen hyvä näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 92.023 kello 19. Odotettavissa tiistai-illasta keskiviikkoiltaan. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Monanpuoleinen tuuli voimistuu yöstä alkaen, kovan tuulen todennäköisyys 70%. Merenkurkku. Etelänpuoleinen tuuli voimistuu yöstä alkaen alle 14 metriä sekunnissa. Keskiviikkoiltana tuuli kääntyy lännen puolelle. Ejämeri. Etelän ja idän välinen tuuli voimistuu aamusta alkaen, kovan tuulen todennäköisyys 30%. Keskiviikkoiltana tuuli kääntyy lännen puolelle. Se rannikkoasemilla tänään kello 17.10. Aapasaari 8 pohjoinen 15.5 pilvistä 47. Kotka rankki ei havaintoja. Orrenrun 8 pohjoinen 16 melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Emäsalo 7 pohjoinen 9. Kalvoodoprun 7 pohjoisluode 17. Itätoukki 7 pohjoisluode 15. Harmaja 7 pohjoisluode 14 melkein selkeää. Mäkiluoto 7 pohjoisluode 15. Opassään 6 pohjoinen 9 selkeä hyvä näkyvyys. Jussarö 6 pohjoisluode 8 selkeä hyvä näkyvyys. Hankotulliniemi 8 pohjoisluode 14. Hussarö 8 pohjoisluode 13 sadetta.
Päänö 8 pohjoisluode 12. Uttöö 8 pohjoisluode 14 sadetta puolipilvistä 26. Oomisär 8 pohjoisluode 18. Rajakari 8 pohjoisluode 11. Paderholm 8 pohjoisluode 14 sadetta. Kumline 8 pohjoisluode 13 melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Nyhan 8 pohjoisluode 14 puolipilvistä hyvä näkyvyys. Märket 8 pohjoisluode 14. Isokari 8 pohjoisluode 13 sadetta melkein pilvistä 19. Hylmäpihlaja 8 pohjoisluode 16 melkein selkeä hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 8 pohjoisluode 14 puolipilvistä hyvä näkyvyys. Sältrun 7 luode 10 sadetta puolipilvistä hyvä näkyvyys. Neet säädet 8 luode 6. Trömminspadan 8 luode 7. Valassaaret 7 luode 8. Kallan 7 pohjoisluode 10. Pankar 7 pohjoisluode 10 melkein selkeä hyvä näkyvyys. Ulkokalla 6 pohjoisluode 8. Nahkiainen 6 pohjoisluode 9. Jaahe 5 pohjoisluode 6 hyvä näkyvyys. Ulu Vihreä saari 4 pohjoinen 6 hyvä näkyvyys. Marjaniemi 5 pohjoinen 8 melkein selkeä hyvä näkyvyys. Temi 1 5 pohjoisluode 8. Ajos 5 pohjoissuore 7 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Säätiedotus meren kulkijoille tänään kello 22. Mohjassa ja Ruotsissa oleva vähäinen korkeapaineen selänne liikkuu yöllä Suomen yli itään. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri. Pohjoisen ja luoteen välistä tuulta 6-10 metriä sekunnissa. Tuuli heikkenee vähitellen ja yötä kohden kääntyy lännen puolelle ja on voimakkuudeltaan 3-8 metriä sekunnissa. Äivällä tuuli voimistuu vähitellen iltapäivällä lounaistuulta 6-10 metriä sekunnissa, illalla vielä vähän voimistuvaa tuulta. Paikoin vesikuuro ja muuten enimmäkseen hyvä näkyvyys. Selkämeri. Luoteen puoleista tuulta 2-6 metriä sekunnissa, eteläosassa aluksi 4-8 metriä sekunnissa. Tuuli kääntyy vähitellen lännen puolelle. Tällä lännen ja lounaan välinen tuuli voimistuu aamuyöstä 4-8 metriä sekunnissa, eteläosassa ylimmillään 10 metriä sekunnissa, illalla vielä vähän voimistuvaa tuulta. Paikoin vesikuuro ja muuten enimmäkseen hyvä näkyvyys. Merenkurkku ja Perämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 2-6 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli on suunnaltaan vaihtelevaa. Aamulla Perämerellä hieman voimistuvaa etelän puoleista tuulta päivällä 4-8 metriä sekunnissa. Yksittäisiä pesikuuroja muuten enimmäkseen hyvä näkyvyys. Saimaa. Pohjoisen ja luoteen väristä tuulta 4-8 metriä sekunnissa, yöstä lännen puoleista tuulta 2-5 metriä sekunnissa. Iltapäivällä tuuli kääntyy vähitellen etelän puolelle. Huomenna iltapäivällä paikoin vesisadetta, muuten enimmäkseen hyvä näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille.
92.23 19:00. Odotettavissa tiistai-illasta keskiviikkoiltaan. Suomen Lahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Monanpuoleinen tuuli voimistuu yöstä alkaen kovan tuulen todennäköisyys 70%. Merenkurkku. Etelänpuoleinen tuuli voimistuu yöstä alkaen alle 14 metriä sekunnissa. Keskiviikkoiltana tuuli kääntyy lännen puolelle. Perämeri. Etelän ja idän välinen tuuli voimistuu aamusta alkaen kovan tuulen todennäköisyys 30%. Keskiviikkoiltana tuuli kääntyy lännen puolelle. Se rannikkoasemilla tänään kello 17:10. Aapasaari, 8 pohjoinen 15, puoli pilvistä 47. Kotkaranki ei havaintoja. Orrenrun 8 pohjoinen 16, melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Emäsalo 7 pohjoinen 9. Kalvoodoprun 7 pohjoisluode 17. Itätoukki 7 pohjoisluode 15. Harmaja 7 pohjoisluode 14 melkein selkeää. Mäkiluoto 7 pohjoisluode 15. Opassään 6 pohjoinen 9 selkeää hyvä näkyvyys. Jussarö 6 pohjoisluode 8 selkeää hyvä näkyvyys. Hankotulliniemi 8 pohjoisluode 14. Hussarö 8 pohjoisluode 13 sadetta. Päänö 8 pohjoisluode 12. Uttöö 8 pohjoisluode 14 sadetta puoli pilvistä 26. Oomisär 8 pohjoisluode 18. Rajakari 8 pohjoisluode 11. Paderholm 8 pohjoisluode 14 sadetta. Kumline 8 pohjoisluode 13 melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Nyhan 8 pohjoisluode 14 puoli pilvistä hyvä näkyvyys. Märket 8 pohjoisluode 14. Isokari 8 pohjoisluode 13 sadetta melkein pilvistä 19. Hylmäpihlaja 8 pohjoisluode 16 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 8 pohjoisluode 14 puoli pilvistä hyvä näkyvyys. Säältrun 7 luode 10 sadetta puoli pilvistä hyvä näkyvyys. Metsäädet 8 luode 6. Trömminspaadan 8 luode 7. Valassaaret 7 luode 8. Kallan 7 pohjoisluode 10. Pankar 7 pohjoisluode 10 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Ulkokalla 6 pohjoisluode 8. Nahkiainen 6 pohjoisluode 9. Jaahe 5 pohjoisluode 6 hyvä näkyvyys. Ulu Vihreä saari 4 pohjoinen 6 hyvä näkyvyys. Marjaniemi 5 pohjoinen 8 melkein selkeä hyvä näkyvyys. Temi 1 5 pohjoisluode 8. Ajos 5 pohjoissuore 7 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Säätiedotus merenkulkijoille. Tänään kello 19. Kovan tuulen varoitus. Terämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomen Lahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounaan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa.
Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus meneliöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä. Perämerelle oleva voimakas matala paine liikkuu kohti koillista, odotettavissa uomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Adekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puolista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Muunaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuva luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Pajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Perämeri. Etelästä alkaen noviasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuyöstä alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Säinaa. Lounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Vesi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välissä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikkenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puolista tuulta. Sään rannikkoasemilla tänään kello 21.00.
Aapasaari 13, etelälounas 14, melkein pilvistä 14. Kotka rankki 13, lounas 9 sadetta pilvistä 5. Orrenrun 13, etelälounas 13, pilvistä 10. Dämäsalu 14, länsilounas 17. Kalvodavrun 14, lounas 17. Itätoukki 14, lounas 18. Armaja 14, länsilounas 16, melkein pilvistä. Mäkiluoto 14, lounas 19. Opashär 13, länsilounas 17, puoli pilvistä 19. Jussarö 13, länsilounas 18, melkein selkeää 20. Ankottu Linjämi 12, länsilounas 17. Russarö 13, länsilounas 19 sadetta. Päänö 12, länsi 13. Uttö 12, länsilounas 14 sadetta selkeää 22. Vopsär 12, länsilounas 15. Rajakaari 13, länsilounas 9. Paerholm 13, länsilounas 10 sadetta. Kumlinne 12, länsilounas 10 selkiää hyvä näkyvyys. Nyhan 12, länsilounas 11 selkiää hyvä näkyvyys. Värket 12, länsilounas 12. Isokari 12, länsilounas 10 sadetta, melkein pilvistä 20. Hylmäpihlaja 10, länsi 11, selkeää hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9, länsi 10, selkeää hyvä näkyvyys. Sälrun 8, länsi 14, sadetta, melkein selkeää 38. Vedshäret 8, länsiluode 15. Trömminsvaaran 9, länsiluode 14. Valassaaret 6, länsiluode 14. Kallan 7, länsiluode 15. Tankar 7, länsiluode 9, pilvistä 17. Ulkokalla 8, länsi 9. Nahkiainen 8, luode 9. Raahe 8, pohjoiskoillinen 32. Oulu, vihreä saari 7, itä 7, 9. Marjaniemi 7, itäkoillinen 4, pilvistä 3. Kemi 1, 6, itäkoillinen 11. Ajos 4, itäkoillinen 5, pilvistä 3. Säätiedotus merenkulkijoille. Tänään kello 19. Kovan tuulen varoitus. Terämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomen lahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounaan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus meneilijöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä. Perämerelle oleva voimakas matala paine liikkuu kohti koillista, odotettavissa uomisiltaan asti.
Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Adekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puolista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuva luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Pajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Perämeri. Etelästä alkaen noviasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuyöstä alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Säinaa. Lounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Vesi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välissä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikkenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puolista tuulta. Sään rannikkoasemilla tänään kello 21.00. Aapasaari 13, etelälounas 14, melkein pilvistä 14. Kotka rankki 13, lounas 9, sadetta pilvistä 5. Orrenrun 13, etelälounas 13, pilvistä 10. Dämäsalu 14, länsilounas 17. Kalvodavrun 14, lounas 17. Itätoukki 14, lounas 18. Armaja 14, länsilounas 16, melkein pilvistä. Mäkiluoto 14, lounas 19. Opashär 13, länsilounas 17, puolipilvistä 19. Jussarö 13, länsilounas 18, melkein selkeää 20. Ankottu Linjämi 12, länsilounas 17. Russarö 13, länsilounas 19, sadetta.
Päänö 12 länsi 13. Uuttö 12 länsi lounas 14 sadetta selkeää 22. Voxer 12 länsi lounas 15. Rajakaari 13 länsi lounas 9. Paerholm 13 länsi lounas 10 sadetta. Kumlinne 12 länsi lounas 10 selkeää hyvä näkyvyys. Nyhän 12 länsi lounas 11 selkeää hyvä näkyvyys. Märket 12 länsi lounas 12. Isokari 12 länsi lounas 10 sadetta melkein pilvistä 20. Hylmäpihlaja 10 länsi 11 selkeää hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9 länsi 10 selkeää hyvä näkyvyys. Sälrun 8 länsi 14 sadetta melkein selkeää 38. Metshäärit 8 länsiluode 15. Trömminsvaaran 9 länsiluode 14. Valassaaret 6 länsiluode 14. Kallan 7 länsiluode 15. Tankar 7 länsiluode 9 pilvistä 17. Ulkokalla 8 länsi 9. Nahkiainen 8 luode 9. Rahe 8 pohjoiskoillinen 32. Oulu vihreä saari 7 itä 79. Marjaniemi 7 itäkoillinen 4 pilvistä 3. Kemi 1 6 itäkoillinen 11. Ajos 4 itäkoillinen 5 pilvistä 3. Säätiedotus merenkulkijoille. Tänään kello 19. Kovan tuulen varoitus. Terämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomen lahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounaan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus meneilijöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä. Perämerelle oleva voimakas matala paine liikkuu kohti koillista, odotettavissa uomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Adekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puolista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuva luoteistuulta
päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuroja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Pajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Perämeri. Etelästä alkaen noviasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuyöstä alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Säinaa. Lounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Vesi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välissä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikkenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaanpuolista tuulta. Sään rannikkoasemilla tänään kello 21. Aapasaari 13, etelälounas 14, melkein pilvistä 14. Kotka rankki 13, lounas 9, sadetta pilvistä 5. Orrenrun 13, etelälounas 13, pilvistä 10. Tämäsalu 14, länsilounas 17. Kalvodavrun 14, lounas 17. Itätoukki 14, lounas 18. Armaja 14, länsilounas 16, melkein pilvistä. Mäkiluoto 14, lounas 19. Opashär 13, länsilounas 17, puolipilvistä 19. Jussarö 13, länsilounas 18, melkein selkeää 20. Ankottu Linjämi 12, länsilounas 17. Russarö 13, länsilounas 19, sadetta. Päänö 12, länsi 13. Uttö 12, länsilounas 14, sadetta selkeää 22. Vopsär 12, länsilounas 15. Rajakaari 13, länsilounas 9. Paerholm 13, länsilounas 10, sadetta. Kumlinne 12, länsilounas 10, selkiää hyvä näkyvyys. Nyhän 12, länsilounas 11, selkiää hyvä näkyvyys. Märket 12, länsilounas 12. Isokari 12, länsilounas 10, sadetta melkein pilvistä 20. Hylmäpihlaja 10, länsi 11, selkeää hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9, länsi 10, selkeää hyvä näkyvyys. Säälrun 8, länsi 14, sadetta melkein selkeää 38.
Väätshäret 8, länsiluode 15. Trömmingsvaaran 9, länsiluode 14. Valassaaret 6, länsiluode 14. Kallan 7, länsiluode 15. Tankar 7, länsiluode 9.17. Ulkokalla 8, länsi 9. Nahkiainen 8, luode 9. Rahe 8, pohjoiskoillinen 3.2. Oulu, vihreä saari 7, itä 7.9. Marjaniemi 7, itäkoillinen 4.3. Kemi 1.6, itäkoillinen 11. Ajos 4, itäkoillinen 5.3. Säätiedotus merenkulkijoille. Tänään kello 19. Kovan tuulen varoitus. Terämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomen lahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounaan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus meneilijöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2.5 metriä. Perämerelle oleva voimakas matalapaine liikkuu kohti koillista, odotettavissa uomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Adekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puolista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuva luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Pajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Perämeri. Etelästä alkaen noviasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuyöstä alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Säinaa. Lounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa.
vesi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välissä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikkenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puolista tuulta. Sään rannikkoasemilla tänään kello 21.00. Aapasaari 13, etelälounas 14, melkein pilvistä 14. Kotka rankki 13, lounas 9, sadetta pilvistä 5. Orrenbrunn 13, etelälounas 13, pilvistä 10. Dämäsalo 14, länsilounas 17. Kalvodavrun 14, lounas 17. Itätoukki 14, lounas 18. Armaja 14, länsilounas 16, melkein pilvistä. Mäkiluoto 14, lounas 19. Opashär 13, länsilounas 17, puolipilvistä 19. Jussarö 13, länsilounas 18, melkein selkeää 20. Ankottu Linjämi 12, länsilounas 17. Russarö 13, länsilounas 19, sadetta. Päänö 12, länsi 13. Uuttö 12, länsilounas 14, sadetta selkeää 22. Vågsär 12, länsilounas 15. Rajakaari 13, länsilounas 9. Paerholm 13, länsilounas 10, sadetta. Kumlinne 12, länsilounas 10, selkeää hyvä näkyvyys. Nyhan 12, länsilounas 11, selkeää hyvä näkyvyys. Märket 12, länsilounas 12. Isokari 12, länsilounas 10, sadetta melkein pilvistä 20. Hylmäpihlaja 10, länsi 11, selkeää hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9, länsi 10, selkeää hyvä näkyvyys. Sälrun 8, länsi 14, sadetta melkein selkeää 38. Metshäärit 8, länsiluode 15. Trömminsvården 9, länsiluode 14. Valassaaret 6, länsiluode 14. Kallan 7, länsiluode 15. Tankar 7, länsiluode 9, pilvistä 17. Ulkokalla 8, länsi 9. Nahkiainen 8, luode 9. Rahe 8, pohjoiskoillinen 32. Oulu, Vihreä saari 7, itä 7, 9. Marjaniemi 7, itäkoillinen 4, pilvistä 3. Kemi 1, 6, itäkoillinen 11. Ajos 4, itäkoillinen 5, pilvistä 3. Säätiedotus merenkulkijoille tänään kello 19. Kovan tuulen varoitus. Terämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa.
Suomen lahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounaan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lännen ja Luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus meneilijöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja Luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä. Perämerelle oleva voimakas matala paine liikkuu kohti koillista, odotettavissa uomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Adekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puolista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja Luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja Luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuva luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Merenkurkku. Lännen ja Luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Pajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Perämeri. Etelästä alkaen noviasti voimistuvaa lännen ja Luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuyöstä alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Säinaa. Lounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Vesi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja Luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välissä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja Luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikkenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%.
päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puolista tuuta. Sään rannikkoasemilla tänään kello 21:00. Aapasaari 13, etelälounas 14, melkein pilvistä 14. Kotka rankki 13, lounas 9, sadetta pilvistä 5. Orrenrun 13, etelälounas 13, pilvistä 10. Dämäsalu 14, länsilounas 17. Kalvodavrun 14, lounas 17. Itätoukki 14, lounas 18. Armaja 14, länsilounas 16, melkein pilvistä. Mäkiluoto 14, lounas 19. Opashär 13, länsilounas 17, puolipilvistä 19. Jussarö 13, länsilounas 18, melkein selkeää 20. Ankottu Linjämi 12, länsilounas 17. Russarö 13, länsilounas 19, sadetta. Päänö 12, länsi 13. Uuttö 12, länsilounas 14, sadetta selkeää 22. Vågsär 12, länsilounas 15. Rajakaari 13, länsilounas 9. Paerholm 13, länsilounas 10, sadetta. Kumlinne 12, länsilounas 10, selkiää hyvä näkyvyys. Nyhan 12, länsilounas 11, selkiää hyvä näkyvyys. Märket 12, länsilounas 12. Isokari 12, länsilounas 10, sadetta melkein pilvistä 20. Hylmäpihlaja 10, länsi 11, selkeää hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9, länsi 10, selkeää hyvä näkyvyys. Säälrun 8, länsi 14, sadetta melkein selkeää 38. Metshäärit 8, länsiluode 15. Trömminsvaaran 9, länsiluode 14. Valassaaret 6, länsiluode 14. Kallan 7, länsiluode 15. Tankar 7, länsiluode 9, pilvistä 17. Ulkokalla 8, länsi 9. Nahkiainen 8, luode 9. Rahe 8, pohjoiskoillinen 32. Oulu, vihreä saari 7, itä 7, 9. Marjaniemi 7, itäkoillinen 4, pilvistä 3. Kemi 1, 6, itäkoillinen 11. Ajos 4, itäkoillinen 5, pilvistä 3. Säätiedotus meren kulkijoille tänään kello 22. Ovan tuulen varoitus. Terämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Jännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus veneilijöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä.
Perämerellä oleva voimakas matalapaine liikkuu kohti koillista. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puoleista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuvaa luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Perenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Ajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Terämeri. Etelästä alkaen nopeasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuresta alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Saimaa. Mounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Vesi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. Kahden vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-hillasta perjantai-hiltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikkenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puoleista tuulta. Säärannikkoasemilla tänään kello 21.40. Aapasaari 14, lounas 14, melkein pilvistä 19. Kotkarankki 13, lounas 11, sadetta pilvistä 14. Orrenrund 14, lounas 12, melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Emäsalo 13, länsi lounas 19. Kalbodabrun 14, lounas 17. Itätoukki 14, länsi lounas 20. Armaja 14, länsi lounas 18, melkein pilvistä. Mäkiluoto 13, länsi lounas 17. Bokashär 12, länsi 15, melkein selkeää hyvä näkyvyys. Jussarö 12, länsi-lounas 18, selkeää, hyvä näkyvyys.
Ankotuliniemi 12, länsilounas 15. Russarö 12, länsilounas 16 sadetta. Väänö 12, länsilounas 11. Puuttyö 12, länsi 15, sadetta selkiää 20. Oksään 12, länsilounas 18. Rajakari 13, länsilounas 8. Taakerholun 12, länsilounas 10 sadetta. Kuminne 12, länsilounas 9 selkeä hyvä näkyvyys. Nyhan 11, länsilounas 13 selkeää 17. Market 11, länsilounas 13. Isokari 12, länsilounas 11 sadetta melkein selkeää 20. Ylmäpillaja 10 länsi 8,5 pilvistä hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9 länsi 9 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Säälrun 8 länsi 14 sadetta puoli pilvistä 43. Versääret 8 länsi 14. Työmingsvaadan 9 länsi 15. Valassaaret 6, länsi 14. Kallan 6, luode 15. Tankar 6, länsi luode 17, pilvistä 4. Ulkokalla 8, länsi 6. Nahkiainen 8, länsi luode 9. Vaahe 8, länsi luode 75. Oulu, Vihreäsaari 7, itä 7,3. Marjaniemi 7, itäkoillinen 4,4. Kemi 1, 6, itäkoillinen 12. Ojos 4, koillinen 7,7. Säätiedotus meren kulkijoille tänään kello 22. Ovan tuulen varoitus. Terämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Jännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus veneilijöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä. Perämerellä oleva voimakas matalapaine liikkuu kohti koillista. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puoleista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa.
Mounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuvaa luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuroja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Perenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Ajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Terämeri. Etelästä alkaen nopeasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuresta alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Saimaa. Mounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Vesi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. Kahden vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikkenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puoleista tuulta. Säärannikkoasemilla tänään kello 21.40. Aapasaari 14, lounas 14, melkein pilvistä 19. Kotkarankki 13, lounas 11, sadetta pilvistä 14. Orrenrund 14, lounas 12, melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Emäsalo 13, länsi lounas 19. Kalbodabrun 14, lounas 17. Itätoukki 14, länsi lounas 20. Armaja 14, länsi lounas 18, melkein pilvistä. Mäkiluoto 13, länsi lounas 17. Bokashär 12, länsi 15, melkein selkeää hyvä näkyvyys. Jussarö 12, länsilounas 18, selkeää hyvä näkyvyys. Ankotuliniemi 12, länsilounas 15. Russarö 12, länsilounas 16, sadetta. Väänö 12, länsilounas 11. Puuttöö 12, länsi 15, sadetta selkeää 20. Oksen 12, länsilounas 18. Rajakari 13, länsilounas 8. Taakerholun 12, länsilounas 10, sadetta. Kumini 12, länsilounas 9, selkeä hyvä näkyvyys. Nyhan 11, länsilounas 13, selkeää 17. Market 11, länsilounas 13. Isokari 12, länsilounas 11, sadetta melkein selkeä 20.
Ylmä Pihlaja 10 länsi 8,5 pilvistä hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9 länsi 9 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Säälrun 8 länsi 14 sadetta puoli pilvistä 43. Versääret 8 länsi 14. Työmingsbaadan 9 länsi 15. Valassaaret 6 länsi 14. Kallan 6 luode 15. Tankar 6 länsi luode 17 pilvistä 4. Ulkokalla 8 länsi 6. Nahkiainen 8 länsi luode 9. Vahe 8 länsi luode 75. Oulu Vihreäsaari 7 itä 73. Marjaniemi 7 itäkoillinen 4 pillistä 4. Kemi 1 6 itäkoillinen 12. Ajos 4 koillinen 7 pilvistä 7. Säätiedotus meren kulkijoille tänään kello 22. Ovan tuulen varoitus. Terämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Jännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus veneilijöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä. Perämerellä oleva voimakas matalapaine liikkuu kohti koillista. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puoleista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuvaa luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Ajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Terämeri. Etelästä alkaen nopeasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuresta alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Saimaa.
Mounaistuulta 10-14 vetiä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Vesi tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikkenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puoleista tuulta. Säärannikkoasemilla tänään kello 21.40. Aapasaari 14 lounas 14 melkein pilvistä 19. Kotkarankki 13 lounas 11 sadetta pilvistä 14. Orrenrund 14 lounas 12 melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Emäsalo 13 länsi lounas 19. Kalbodabrun 14 lounas 17. Itätoukki 14 länsi lounas 20. Armaja 14, länsilounas 18 melkein pilvistä. Mäkiluoto 13, länsilounas 17. Bokassäär 12, länsi 15 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Jussarö 12, länsilounas 18 selkeää hyvä näkyvyys. Ankotuliniemi 12, länsilounas 15. Russarö 12, länsilounas 16 sadetta. Väänö 12, länsilounas 11. Puuttö 12, länsi 15 sadetta selkeää 20. Oksään 12, länsilounas 18. Rajakari 13, länsilounas 8. Taakerholun 12, länsilounas 10 sadetta. Kuminne 12, länsilounas 9 selkeä hyvä näkyvyys. Nyhan 11, länsilounas 13 selkeää 17. Market 11, länsilounas 13. Isokari 12, länsilounas 11 sadetta melkein selkeää 20. Ylmäpillaja 10 länsi 8,5 pilvistä hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9 länsi 9 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Säälrun 8 länsi 14 sadetta puoli pilvistä 43. Versääret 8 länsi 14. Työminsvaadan 9 länsi 15. Valassaaret 6, länsi 14. Kallan 6, luode 15. Tankar 6, länsi luode 17, pilvistä 4. Ulkokalla 8, länsi 6. Nahkiainen 8, länsi luode 9. Vaahe 8, länsi luode 75. Oulu, Vihreäsaari 7, itä 7,3. Marjaniemi 7, itäkoillinen 4,4. Kemi 1, 6, itäkoillinen 12. Ojos 4, koillinen 7,7.
Säätiedotus merenkulkijoille tänään kello 22. Ovan tuulen varoitus. Perämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus veneilijöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä. Perämerellä oleva voimakas matalapaine liikkuu kohti koillista. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puoleista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuvaa luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Perenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Ajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Terämeri. Etelästä alkaen nopeasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuresta alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Saimaa. Mounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Vesi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen. Välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle
10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja perämeri. Heikkenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puoleista tuulta. Säärannikkoasemilla tänään kello 21.40. Aapasaari 14 lounas 14 melkein pilvistä 19. Kotkan rankki 13 lounas 11 sadetta pilvistä 14. Orrenrund 14 lounas 12 melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Emäsalo 13 länsi lounas 19. Kalbodabrun 14 lounas 17. Itätoukki 14 länsi lounas 20. Armaja 14 länsi lounas 18 melkein pilvistä. Mäkiluoto 13 länsi lounas 17. Bokassäär 12 länsi 15 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Jussarö 12 länsi lounas 18 selkeää hyvä näkyvyys. Ankotuliniemi 12 länsi lounas 15. Russarö 12 länsi lounas 16 sadetta. Väänö 12 länsi lounas 11. Puuttöö 12 länsi 15 sadetta selkeää 20. Oksään 12 länsi lounas 18. Rajakari 13 länsi lounas 8. Taakerholun 12 länsi lounas 10 sadetta. Kuminne 12 länsi lounas 9 selkeä hyvä näkyvyys. Nyhan 11 länsi lounas 13 selkeää 17. Market 11 länsi lounas 13. Isokari 12 länsi lounas 11 sadetta melkein selkeää 20. Ylmäpillaja 10 länsi 8,5 pilvistä hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9 länsi 9 melkein selkeää hyvä näkyvyys. Säälrun 8 länsi 14 sadetta puoli pilvistä 43. Versääret 8 länsi 14. Tömingsbaadan 9 länsi 15. Valassaaret 6 länsi 14. Kallan 6 luode 15. Tankar 6 länsi luode 17 pilvistä 4. Ulkokalla 8 länsi 6. Nahkiainen 8 länsi luode 9. Vaahe 8 länsi luode 75. Oulu Vihreäsaari 7 itä 73. Marjaniemi 7 itäkoillinen 4 pillistä 4. Kemi 1 6 itäkoillinen 12. Ojos 4 koillinen 7 pilvistä 7. Säätiedotus merenkulkijoille tänään kello 22. Kovan tuulen varoitus. Terämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounaan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus meneilijöille. Saimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Merenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkua, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä.
Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkoa, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä. Perämerellä oleva voimakas matala paine liikkuu kohti koillista. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Sade kuuluu ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puoleista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Sadekuu ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuvaa luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Enkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Ajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Erämeri. Etelästä alkaen nopeasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuyöstä alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Saimaa. Lounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Esi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puoleista tuulta. Säärannikkoasemilla tänään kello 22.20. Haapasaari 14, länsilounas 15, melkein pilvistä 31. Kotkarankki 13, länsilounas 12, sadetta melkein pilvistä 19. Porrenrund 14, lounas 12, melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Emäsalo 13, länsi 16. Kalpaudabrun 14, länsilounas 18. Itä-Toukki 13, länsilounas 18. Karmaja 13, länsilounas 15, melkein selkeää. Mäkiluoto 12, länsilounas 17.
Pokas här 12, vänsi 13 melkein selkeä hyvä näkyvyys. Jussarö 12, länsi lounas 16, puolipilvistä hyvä näkyvyys. Anko Tulliniemi 12, länsi lounas 16. Russarö 12, länsi 17 sadetta. Väänö 12, länsi 14. Uuttö 11, länsi lounas 13, sadetta selkeää 23. Vågsär 12, länsi lounas 18. Rajakari 13, länsi lounas 9. Taderholm 12, lounas 10 sadetta. Kuminne 12, länsi lounas 10 selkeää hyvä näkyvyys. Nyhän 11, länsi 14, selkeä 18. Märket 11, länsi lounas 14. Isokari 12, länsi lounas 12, sadetta melkein pillistä 20. Hylmäpihlaja 10, länsi lounas 8, melkein selkeä hyvä näkyvyys. Tahkoluoto 9, länsi 7, melkein selkeä hyvä näkyvyys. Sälprunt 8, länsi 13, sadetta melkein selkeä 40. Metshäädet 9, länsi 14. Tömmingsbaden 9, länsi 15. Valassaaret 7, länsi 13. Kallan 6, länsiluode 16. Pankar 6, länsiluode 19, pilvistä 4. Ulkokalla 8, länsilounas 9. Nahkiainen 7, länsi 9. Rahe 8, länsi 14, 6. Oulu vihreä saari 7, itäkoillinen 6, 19. Varjaniemi 6, pohjoiskoillinen 8, pilvistä 4. Kemi 1, 5, pohjoiskoillinen 11. Ajos 3, koillinen 9, pilvistä 6. Säätiedotus merenkulkijoille tänään kello 22. Kovan tuulen varoitus. Erämeri. Lännen ja luoteen välistä tuulta 20 metriä sekunnissa. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lännen ja lounaan välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Selkämeren pohjoisosa. Lounaistuulta 16 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lännen ja luoteen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Huomautus meneilijöille. Seimaa. Lounaistuulta 14 metriä sekunnissa. Erenkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 12 metriä sekunnissa. Aallokkovaroitus. Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä esiintyy kovaa aallokkua, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Ahvenanmerellä, Selkämerellä ja Perämerellä esiintyy kohtalaista aallokkua, jossa merkitsevä aallon korkeus ylittää 2,5 metriä. Perämerellä oleva voimakas matala paine liikkuu kohti koillista. Odotettavissa huomisiltaan asti. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Lounaan puoleista tuulta 15-18 metriä sekunnissa. Aamupäivällä tuuli kääntyy lännen puolelle iltapäivällä Pohjois-Itämeren länsiosassa 12-15 metriä sekunnissa. Sade kuului ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Lounaan puoleista tuulta 11-14 metriä sekunnissa. Aamulla lännen ja luoteen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa.
sadekuu ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa. Mounaistuulta 12-16 metriä sekunnissa iltaella lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Aamulla voimistuvaa luoteistuulta päivällä 10-14 metriä sekunnissa. Sadekuuro ja kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Enkurkku. Lännen ja luoteen välistä tuulta 8-12 metriä sekunnissa. Ajoittain vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Erämeri. Etelästä alkaen nopeasti voimistuvaa lännen ja luoteen välistä tuulta keskiyöllä 16-20 metriä sekunnissa. Aamuyöstä alkaen luoteistuulta 11-15 metriä sekunnissa. Vesisadetta kohtalainen tai hyvä näkyvyys. Saimaa. Lounaistuulta 10-14 metriä sekunnissa. Aamulla tuuli alkaa heiketä, aamupäivällä länsituulta 7-11 metriä sekunnissa. Esi- tai tihkusadetta enimmäkseen kohtalainen näkyvyys. 2 vuorokauden säätiedotus merenkulkijoille 11.10.2023 kello 19. Odotettavissa torstai-illasta perjantai-iltaan. Suomenlahti ja Pohjois-Itämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 60%. Päivällä lännen ja lounaan välistä tuulta alle 14 metriä sekunnissa. Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Heikkenevää lännen ja luoteen välistä tuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä lounaistuulta alle 10 metriä sekunnissa. Merenkurkku ja Perämeri. Heikenevää luoteistuulta aluksi kovan tuulen todennäköisyys 20%. Päivällä enimmäkseen heikkoa lounaan puoleista tuulta. Säärannikkoasemilla tänään kello 22.20. Aapasaari 14, länsilounas 15, melkein pilvistä 31. Kotkaronkki 13, länsilounas 12, sadetta melkein pilvistä 19. Porrenrund 14, lounas 12, melkein pilvistä hyvä näkyvyys. Emäsalo 13, länsi 16. Kalpaudabrun 14, länsilounas 18. Itä-Toukki 13, länsilounas 18. Karmaja 13, länsilounas 15, melkein selkeää. Mäkiluoto 12, länsilounas 17. Pokashär 12, länsi 13, melkein selkeää, hyvä näkyvyys. Jussarö 12, länsilounas 16, puolipilvistä, hyvä näkyvyys. Ankotulliniemi 12, länsilounas 16. Russarö 12, länsi 17, sadetta. Väänö 12, länsi 14. Uuttö 11, länsilounas 13, sadetta selkeää 23. Vågsär 12, länsilounas 18. Rajakari 13.